No niin, testissä Ed Power Shot. Joo. Sitten voitais maistaa vähän. Jos katsotaan mitenkään. Noin nyt on tommoista keltaista. Maistuu ihan perusedille. Ei juuri makueroa. Eli ihan hyvää 9. Joo. Eli siis normiediähän tää Power Shot. Eli ihan sama koosta sitten tavallista ediä. Ja tää on tommonen. Mut näitä tulee 2 siinä paketissa. Joo. Ja pantinhan tästä myös saa. Eli 15 senttiä.